Tänään on mun vuoro testata 7-Elevenin juomaa, mutta ensin mä näytän teille Tycoon Toonin videon. No niin, palataan asiaan. Tänään mä ostin Fanta vadelmamakoinen, koska lähikaupasta ei löytynyt mansikkamakoista. Mut eiköhän tämäkin kelpaa. Plus valioproteiinijuomaa, mansikkamakoinen. Tarvitaan vielä lasia. Siinähän on se. Plus jäitä, ilman muuta. 1, 2, 3, 4 palaa, eikö riitä? Kyllä tää maistuu. Suosittelen ehdottomasti, kannattaa maistaa. Kiitos kun katsoit, nähdään seuraavassa videossa.